tavallaan ainoa todiste, että mä olin koskaan edes olemassa. Ainoa asia, mitä musta on jäljellä ennen sitä, kun mä lähdin Lusiin. Saitko sä koskaan niitä kaikkia kortteja, mitä mä lähetin sulle? Juho, mä oon tehnyt elämässäni aika paljon töitä sen eteen, että mä voisin jättää mun lapsuuden taakse ja elää suhteellisen normaalia elämää. Mä oon valehdellut mun perheen taustan kaikille ihmisille koko mun elämän. Että mä saisin mahdollisuuden elää ilman, että kukaan tietää, että sä oot mun isä. Ja mä toivoisin, että sä et enää ota muuhun mitään yhteyttä.